Tervetuloa kuuntelemaan BuilderTalk-podcastia, jonka tarjoaa rakennusalan ohjelmistoyritys BuilderHead. Tänään meillä on vieraana Tuomo Mertaniemi ja me keskustellaan monikäyttökiinteistöistä ja ylipäätään siitä, mihin kiinteistöt ovat tulevaisuudessa menossa. Lämpimästi tervetuloa Tuomo. Kiitos, kiitos. BuilderHead, bilder, Talk ja Julius, Mukava päästä vieraaksi esikuvan kanssa. Wilderhead ja Julius, te olette yksi alan esikuva. Lämpimät kiitokset. Tämä oli, oli jo yli sanoja. Mutta meillähän on spesiaali jakso, koska vieras on ensimmäinen, joka on toista kertaa meillä linjoilla. Ja itse asiassa podcastia ollaan tekemässä yhdessä Tuomonkin, tai yhdessä yhdessä tuota, kiinteistössä, jossa Tuomokin on vahvasti ollut mukana, eli Valohotelet Vörkissä täällä Mannerheimin tiellä ja täällä upeassa podcast-studiossa. Lähdetään liikkeelle kuitenkin siitä, koska kertaus on opintojen äiti, että kuka on Tuomo ja mitä polkua pitkin olet monikäyttökiinteistöjen pariin tullut? Joo, mä oon <coughs> rahoitusekonomi koulutukseltani ja ennen rakennus- ja kiinteistöalaa mä tein toistakymmentä vuotta rahoituksen parissa töitä. töitä ja sitten nyt on viimeiset 30 kymmenen vuotta ollut rakennus- ja kiinteistöalalla. Alalla. Ja, ja tota, en varsinaisessa raksahommissa, vaan, vaan, rakennusalalla nimenomaan niin kuin ikään kuin rakennuttamisen tai kiinteistöliiketoiminnan puolella aina. aina. Ja toki tietysti rakennusalaan liittyy myöskin niin taloushallinnon ja, ja rahoituksen Rahoituksen parissa. Mutta tämä on, niin kuin, tämä on ollut aina mulla kiinnostuksen alue tällä alalla. Ja rakennuttaminen ja toisaalta tämmöinen niin asiakas lisäarvo. mä Olen tehnyt b 2 b asiakkaiden kanssa vuosia töitä erinäköisillä kuvioilla. Ja, ja tavallaan se, että, että rakentaminen on tietty, tietty niin kuin, suoritetta, tietty tapa tehdä asiaa, erittäin arvostettava arvostettava rakentamisen ammattilaisia arvostan tosi paljon. Ja siihen, kun ottaa sitten sen niin kuin asiakas lisäarvon tuottamisen tai tämä niin kuin kiinteistöliiketoiminnan ja ehkä sitten tämmöisen niin kuin yhteiskunnallisen eteenpäin menemisen, niin, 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 tämä on aika mielenkiintoista. Se on oikein hyvä kombinaatio. Ja sä oot nyt SSA Groupin yhtiössä nimeltä DU Properties, joka on erikoistunut monikäyttökiinteistöihin. Ää, mistä on kysymys monikäyttökiinteistö? Se on ainakin itselle hyvinkin uusi sana, niin mitä se oikein tarkoittaa? Me käytetään, toisaalta joskus käytetään kaksoiskäyttökiinteistötermiä, toisaalta joskus käytetään monikäyttökiinteistötermiä. Ylipäätään ajatus lähtee, perusteja niin on peruste ja osakkaiden villistä Ajatuksesta siitä, että kun aamulla lähtee hotellilta toimistolle töihin, niin hotelli jää tyhjäksi. Ja toisaalta, kun tekee työpäivän ja lähtee toimistolta hotelliin, niin toimisto jää tyhjäksi. Ja, ja siitähän tämä innovatiivinen ajatus on lähtenyt alun perin liikkeelle, että, että miksi kiinteistö ei voisi olla niin kuin monessa käytössä ja, ja käyttöaste korkeampi. Ja, ja sitä myöten myöskin muun muassa vastuullisuusasiat paljon paremmalla tolalla. Siitä tulee ehkä yksinkertaisesti kaksoiskäyttö, mitä tämä Valokin nyt edustaa. Valo, hotellet, vörkki. Tavanomainen hotelli, se on päivällä aika hiljainen. Juuri näin. Täällä on pöhinä päällä. Täällä tehdään töitä, vaikka podcasteja. Nimenomaan. Ja toisaalta taas sitten hyvin moni tavanomainen toimisto on, on yöllä tyhjä. Hmm. Suorastaan kiellettyä olla siellä. Kyllä, älyt päällä. <laughs> Nimenomaan, just näin. Ja, ja täällä kunhan päivä menee iltaan ja, ja, alkaa lähestyä yö, niin, niin, täällä on sillä tavalla pöhinä päällä, että tämä on hotelli, käyttöaste erittäin korkea. Ja sitten tietysti, kun laajennetaan sitä tuonne monikäyttöpuolelle, niin, niin kiinteistön käyttötarkoituksia voi olla toki paljon muitakin, muitakin, ja meillä on tiettyjä suuntauksia siitä, että kiinteistön käyttöympäristö ja käyttötapoja monessa asumisen, majoittumisen, liike-elämän rajapinnoissa tai käyttötarkoituksissa. Juuri näin. No tämähän on varmaan asia, joka ei ole pelkästään kiinteistöalan bisnesihmisten keksimä tarve, että tämmöisiä monikäyttökiinteistöjä tarvitaan, vaan eikö tämä liity kuitenkin megatrendeihin, mitä maailmalla nähdään? Työntekemisen muutos, asumisen ja omistamisen murros, tämän tyyppiset asiat. Miten te näette tämmöiset yhteiskunnalliset driverit tämänkin tarpeen taustalla? hyvä nosto. Nämä megatrendit tai megatrendien muutokset tai käyttäytymiset ja sillä tavalla nämä isot driverit, ne on tosi, tosi tärkeitä asioita. Ja kun vaikkapa keskustelee jotenkin kaupunkien johtavien virkamiesten kanssa tai, tai, tai päättäjien kanssa tai niin poispäin, niin kyllähän hän nousee eri sanoin esille lähes joka kerta. Suomi ikääntyy, Suomi kaupungistuu, työelämän, siviilielämän rajapinta väljenee tai hälvenee tai mm -hmm. näin poispäin. Ja, ja työn tekemisen tavat muuttuu, työn ympäristön tai työympäristöt muuttuu kovaa kyytiä ja niin poispäin. Tämän tyyppisiä megatrendejä koko ajan ja sitä myötä myöskin niin kuin, mm, vaikkapa kaupunkiympäristöt muuttuu. Ja, ja ja tuleekin muuttua. Tulevaisuuden Helsinki on varmasti erinäköinen kuin tämän päivän Helsinki tai 20 vuotta sitten ollut Helsinki. Hmm. Ja, ja kyllä nämä megatrendit ja, ja tulevaisuuden kuvat on on mä sanoin sitten lähes joka keskustelussa mukana ja, ja ne, me, me yritetään pitää nämä megatrendien megatrendien muutokset ja megatrendit niin kuin keskeisenä asiana tätä uutta kiinteistöliiketoimintaa, monikäyttökiinteistöjä, kaksoiskäyttökiinteistöjä. Ja tavallaan vastata niihin, tuoda, tuoda uusia tapoja kiinteistöliiketoimintaan, jotta se palvelisi paremmin meitä ihmisiä ja palvelisi paremmin näitä niin kuin meidän yhteiskuntia. Juuri näin. Mennään vähän tarkemmin näihin erilaisiin tapauksiin. Teillä on tässä. Hyvänä track recordina tämä ValoHotelet Work, minkä olette tehneet, jossa yhdistyy se hotellimajoitus ja työntekeminen, coworking, tämmöiset teemat. Tämä ei varmaan ole ainoa sovellutus tämmöiselle monikäyttökiinteistölle. Minkälaisia muita ää, monikäytön mahdollisuuksia te olette havainnut ja näette? potentiaali siinä tulevaisuudessa. Joo, ei, <coughs> ei, ole missään nimessä ainoa, vaikka tämäkin nyt näyttää siltä, että on, on hyvinkin kasvava. Mä uskon, että valo ketjuna tulee kasvamaan jatkossa, ja, ja tätä konseptia kiinnostaa niin kuin muillakin tehdä, tehdä, ja se on hieno juttu. Mutta sitten näitä monikäyttötarkoituksia, vaikkapa jossakin ehkä ikääntyneen ihmisen palveluasumisessa tai asumis asumisessa palveluilla, taikka ää, jossakin työelämän matkustamiseen liittyvässä kalustetun asumisen, aikaisen tai vähän pidempiaikaisen asumisen puolella, puolella. tai siellä, siellä niin kuin kodin ja, ja niin kuin koronan esille nostaman tämmöisen niin kuin uudenlaisen työtavan. Et mitä on se vaikkapa se asuminen ja työskentelyympäristö pienessäkin mittakaavassa. Tämän tyyppisiä nostoja tulee esille. esille. Sitten, sitten tämmöisiä niin kuin vaikkapa, vaikkapa niin kuin liiketilojen, missä joku liiketila toimii. Mm. Se, sekin muuttuu. Perinteinen kivijalkakauppa. Niin, niin niitä on, mutta, mutta niin kuin vaikkapa liike-elämän asioita tapahtuu muissakin niin kiinteistöissä tai tiloissa kuin perinteisen kivijalkakaupoissa. Mm -hmm. Et on niitä monia, ei me varmaan niin kuin tänä päivänä kaikkia vielä olla edes oivallettu. Ja ei välttämättä kyetä kaikkia edes tekemään, mutta mutta tuota, me ajatellaan, että me tullaan suuntaamaan näihin niin kuin asumisen, majoittumisen, liike-elämän tilaratkaisuihin tässä monikäyttö- ja kaksoiskäyttökonseptissa. No minkälaista roolia, todella mielenkiintoinen tämä teidän uusi kuvio, minkälaista, minkälainen rooli tässä koko arvoketjussa teillä tulee olemaan tämän? tämän teidän uuden monikäyttökiinteistökuvion kanssa. Mitä te käytännössä teette? Deopropertis on tämä yhtiö, jonka tiimissä toimitaan. Ja, ja Deo Properties on rakennuttaja, kiinteistön, kiinteistöjen kehittäjä ja rakennuttaja. Ja, ja siihen liittyy, liittyy tällaiset niin kuin rakennuttamisen asiat, suunnitteluasiat, hankekehityksen asiat, kiinteistörahoituksen asiat – ja, ja sitten toisaalta myöskin nämä käyttäjiin kanssa tapahtuvat sopimusasiat, vuokrasopimukset, tämän tyyppiset asiat. Ja kyllä me ollaan niin tässä rakennuttajan tehtävä kentässä ja ikään kuin arvoketjussa. Ja, ja sitten siihen liittyy omistaminen myöskin. Mm. Ja, ja tuota, me ollaan ajateltu sillä tavalla, että, että meidän omistamisen aikaikkuna, jos sanoisi näin, on sitä rakentamisen jälkeisestä ajasta jonkun aikaa eteenpäin. Ja, ja sitten ä, ei me poissuljeta sitä, etteikö me voitaisiin omistaa pitkäänkin. Mm. Mutta ehkä sillä tavalla niin, että että kiinteistön omistajia niin kuin pitkällä omistusikkunalla on paljon. Ja, ja meillä voisi olla sillä tavalla niin sijaa siinä rakentamisen ja pitkän omistamisen välisessä maastossa. Juuri näin. Voisiko se käytännössä tarkoittaa vähän tämmöistä äh, nyt? Itse otan verrokkikohdan startuppiin, että vähän niin kuin tämmöinen kiinteistön kiihdytysvaihe. Aika lailla. Aika hyvä verrokki sinänsä, että, että startupataan joku, joku kiinteistö, kunnes se on niin kuin kypsä lentämään Juuri näin. jonkun muun taskussa, näin. näin. Ja. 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 loistavaa. Äh, miten sä näet tämän, itsellä jo ainakaan tämän, kaltaisia toimijoita juurikaan tullut vastaan. En tiedä, onko ollenkaan. Onko meillä Suomessa muita tämän toimijoita? Miten kenties maailmalla? No ei ihan sillä tavalla. Varsinkin jos me ajatellaan ehkä suppeasti tai puhdasoppisesti kaksoiskäyttöä. Juuri näin. Niin ei, ei ihan samalla tavalla. Ei ole samalla tavalla kaksoiskäyttö kiinteistötaloa tai kaksoiskäyttö operaattoria, niin kuin valo meidän asiakas on. Mutta sitten onhan totta kai kiinteistökehittäjiä, rakennuttajia, jotka monikäyttöä miettii. Hyvä niin. Ja niitä on hyviä, hyviä sovelluksia. Ja, ja tuota, me ajatellaan sillä tavalla, että me viedään omalta osaltamme tätä eteenpäin. Nähdään, että tämä on tärkeä osa tulevaisuutta. Ja on hienoa, että muitakin on mukana. Ja, ja kun me saadaan näitä vaikkapa kiinteistön käyttöasteita mm. ylöspäin, niin me tehdään hyvää kaikille. Muun niin muassa mm. vastuullisuusasiat tulee selkeästi esille, kiinteistön, niin kuin vastuullisuushyödyt kiinteistöjen käyttöasteiden nousun myötä. Juuri näin. Ja tuo onkin todella tärkeä aihe näinä päivinä, että miten vastuullisuus, miten ympäristönäkökulmat tulee, miten käytännössä... Ää, monikäyttö näitä asioita ratkaisee. Meillä esimerkiksi on sillä tavalla linjauksena, että me tullaan ympäristösertifioimaan kansainvälisillä sertifikaateilla jokainen meidän kiinteistö. Ja nyt meillä on muun muassa yhden kiinteistön sertifiointiprosessi menossa. Ja auditoija toteaa selkeästi sen, että Käyttöasteen nousun myötä ympäristövaikutukset pystytään huomioimaan ja, ja selkeästi niin kuin arvottamaan niin kuin vastuullisuusmittareilla tämä käyttöaste. Ja, ja nyt kun me tiedetään sitä, että kiinteistöalalla, tästä on moni muukin puhunut, niin kiinteistöalalla muun muassa vihreät rahoitukset, ESG-rahoitukset, tämän tyyppiset instrumentit ajaa vastuullisuutta eteenpäin. Hmm. Niillä alkaa olla niin taloudellistakin vaikutusta. Se on hyvä. Ja, ja se taloudellinen vaikutus tukee tätä niin myönteistä vastuullisuuskehitystä. Juuri näin. Niin sen takia nämä on niin entistä tärkeämpiä nostaa esille. Ja sen takia me ollaan muun muassa lähdetty tähän sertifiointilinjalle. Just näin. No itse asiassa tästä rahoituksesta semmoinen kysymys liittyen tämän teidän kuvion mahdollisiin pullonkauloihin tai ongelmiin, onko ne, tai näettekö te suurimpia pullonkauloja ää, tämmöisten monikäyttökiinteistöjen yleistymisessä rahoituspuolella, kenties kaavoituksessa tai, tai julkisen puolen muissa kiemuroissa vai jossakin muualla? Mitä pitäisi muuttaa, minkä pitäisi mennä eteenpäin, jotta tämä tie olisi sileämpi, näille monikäyttökiinteistöille, jotka selkeästi monilta osin ratkaisevat näitä päivän polttavia ongelmia. Pullonkaulot voi varmaan vähän vaihdellakin sen mukaan, että minä päivänä puhuu, että mikä tunnelma on milloinkin. <tos> <tos> tuota, kaavoitus on tietysti niin kuin, kaavoitus on vähän hidas. Mm. Et jos, jos kaavoituksen puolella on jotakin pullonkauloja, niin muutoksia ei tapahdu ihan tosta noin vaan. Ja kyllä se kaavoitus jonkunlainen pullonkaulo on, mutta, mutta kyllä moni käyttöä sinänsä niin kuin monelle kaavalle tai, tai kaavottajien kanssa käytävin neuvotteluun, niin kyllä niitä pystyy ratkaisemaan, mm. ratkaisemaan. Sitten tuo rahoitus totta kai se on aina kiinteistöliiketoiminnassa. Ehkä ei pullonkaan ole, vaan rajallinen resurssi. Kyllä. Ja, ja toisaalta niin täytyy ollakin. Rahoitus ohjautuu sinne, mikä on tuottavaa, mikä on kiinnostavaa, mikä on arvoa säilyttävää. Mm -hmm. ja, ja sehän on semmoinen niin kuin, tavallaan kova testi liiketoiminnassa, että, että liiketoiminta täytyy olla aika proofia, että, että rahoitus onnistuu. Mm -hmm. Ja, ja tuota, rahoituksia on tietysti niin kuin hirvittävästi eri keinoja, monia eri keinoja ja ja, ja vaikka se jonkunlainen pullonkaula ja, ja kapeikko onkin, niin, niin kyllä siihen toisaalta sitten keinoja on, kun vaan luot sisältöä, luot tuottoa, luot voittavia konsepteja. Juuri näin. Ja ehkä siinä voittavissa konsepteissa on se resepti myös siihen, että ne asiakkaat, jotka on sen bisneksen kannalta se tärkein osa, niin löytävät sinne monikäyttökiinteistöihin varmaan tärkein tekijä kuitenkin. Lopulta kaikessa liiketoiminnassa asiakas maksaa viulut. Juuri näin. Osataanko <totus> tätä huomioida esimerkiksi siellä rahoituspuolella, että tämmöinen kaksoiskäyttö tai monikäyttökiinteistö voi olla sen kaksi tai monta kertaa tuottavampi myöskin sijoitusmielessä tai tuottomielessä? Osata ja ei. Tämmöiset monikäyttökiinteistöt on uutta. Ja, ja tavallaan uuden niin pioneerin rooli, niin eihän se aina ihan helppo ole. Mm. Mutta sitten tietenkin niin, että että uusi on kiinnostavaa. Ja kun, kun uuden konseptin saa todistettua, mm. niin, niin kyllä se lähtee imuroimaan muun muassa rahoitusta. Kyllä. Että sillä tavalla näin, mutta sitten niin, että, että tuota, kiinteistöliiketoiminnassa on tietyt kiinteistöliiketoiminnan taloudelliset lainalaisuudet ja, ja esimerkiksi kiinteistöliiketoiminnan tuo, tuottovaate tai tämän, tyyppiset, niin, niin kyllä ne, niin kuin, kyllä ne niin kuin samoilla leveleillä on. on, mutta että jos jotakin eroja pystyt tekemään tuotossa, niin kyllä se näkyy taloudellisissa arvoissa myöskin. Ei nyt ei nyt niin kuin maalta merelle heitä niin sanotusti, mutta, mutta tuota, kyllä sä pystyt eroja tekemään sillä. Just näin. No otetaan sitten vielä tähän loppuun tämmöinen ehkä vähän tulevaisuuden maalailua. Mihin Tuomo Mertaniemi toivoisi tämän niin kuin, koko kiinteistömaailman kehittyvän ehkä vielä viitaten ennen kaikkea näihin monikäyttökiinteistöjen suuntaan, miten se voisi muokata kaupunkia ja asumista ja työntekemistä. Tuohon voisi vastata vaikka ihan henkilökohtaisestikin ja, ja toisaalta taas vastata siten, miten moni ihminen on sanonut, kun on keskustelu asioista. Mihin haluat tulla? Ja, ja aika Ehkä, ehkä voisi kiteyttää kolmeen asiaan. Kaunis kiinteistö tai kaunis ympäristö tai semmoinen miellyttävä ympäristö. Mm. Sitten vastuullisuus, mistä jo mainitsinkin, paitsi että se on taloudellinen arvo, niin kyllä se ilman muuta meillä on aika monella kuitenkin niin kuin, niin kuin omassa tunnossa. Tämä haluamme tehdä vastuullisia valintoja. Mm. Ja sitten kyllä kestävyys. Käyttöä kestävyys. Kestää monia tapoja. Kestää aikaa on tehty kestäviä valintoja tulevaisuutta ajatellen. Ehkä mä nämä nostasin. Kauneus, vastuullisuus, kestävyys. Ja, ja jos niissä onnistutaan, niin mä itse uskon, että asiakas tekee valinnan. Juuri näin. Erinomaisia pointteja. Otetaan loppuun tämmöinen ei maksettu, mutta kaupallinen puheenvuoro silti. Sille on aina Bildertalkissa tilaa. Niin mitä jos haluaa kuulla tästä teidän kuviosta lisää. Mihin pitää olla yhteydessä? Onko joku paikka, mistä löytyy lisää tietoa? Kenen kuuluisi olla yhteydessä? Ilman muuta yhteydessä, yhteydessä minuun. Ja totta kai näistä meidän konsepteista tietää SSA Groupin ihmiset emoyhtiön puolella ja toisaalta vaikkapa valon operaattorin ihmiset ja niin, niin poispäin. Että kyllä, kyllä monia ihmisiä löytyy kuin nykäisiä vahihasta. Mahtavaa. Bilder, Bilder, Talk ja Bilderhead on erittäin ylpeänä mukana myös muidenkin alkuvaiheen lähtöjen matkassa. Lämpimät kiitokset Tuomo, että pääsit meidän podcastiin ja oikein mukavaa kesän jatkoa sekä sinulle että kaikille Bilder Talkin kuuntelijoille. Kiitos paljon, samoin teille.